Juhannus 20... Juhannus 2024, niin piti sanoa. Joo. Me kävellään luonnossa. Mä niin tykkään juhannuksesta. Siitä kun me mentiin kävelemään luontoon. Mutta täällä on vähän silleen, että voi ihmisiä kävellä, niin mä oon vähän sellainen kuvaaja, että mä alan sit kattoo ympärilleni ja silleen. 2024 juhannus. Mulla on ikävä Tenholaa ja niitä aikoja. Jotenkin on muistunut mieleen taas. Onko tää joku penkki? Uskaltaako tähän istua, ettei mä kaadu? Mulla on aina ollut silleen, että mä kuvaan itteeni, kun on just jotain tylsää tai on yksinäinen tai kun mä en päässyt kouluun, niin mä aloin kuvata itteeni. Et se on jotenkin terapeuttista mulle. Mut mä en suoraan sanottuna oikein tiedä mitä sanoa näissä videoissa enää oikein. Et mä oon puhunut niin paljon, niin spontaanisti on parasta tehdä videoita mun mielestä, mut sitten ei ole niinku valmistautunut siihen videoon. Että niin. Vaatetuksen kanssa, if you know what I'm saying. Tai sitten niinku kasvot. Niinku, sä et ole valmistautunut, niin sä et välttämättä halua laittaa niitä julkisesti sitten mihinkään. Että kun on vähän silleen niinku ei meikattu, no se ei haittaa mua, mutta ei ole valmistautunut siihen videoon. Mutta mä aloitetaan tälleen ihan vaan spontaanisti. Tälleen. Näitä videoita tehdään, että ei liikaa suunnitella, mutta mun mielestä ihminen näyttää parhaimmalta luonnossa ulkona. Että tää on niin outoa. Siis kun mä suunnittelen, että nyt mä teen jonkun videon ja laitan sen johonkin, niin se on tosi vaikeeta. Et mulla niinku spontaanisti niinku toimii parhaiten. Et tää on vähän tällainen spontaani idea, että tulla tänne metsään ja tehdä näitä videoita tai kuvata. Mutta mä oon silti vähän valmistautunut nyt, niin se on aina vähän vaikeeta mun mielestä. Et se pitää tulla vähän spontaanisti. Et se on vähän kuin ihminen alkaa kuvata sua yhtäkkiä, niin sit ihminen ei ole ihan niinku näytä ehkä hyvältä tai ei ole valmistautunut. Vitsi. Mun pitää vähän katsoa, ettei tuu ihmisiä täällä. Mut nyt on juhannus, niin ehkä ihmiset ovat viettämässä sitä. Mä en tiedä mitä sanoa. Joo, mä ehkä nyt
lopetan tämän videon tähän, että pitää harjoitella tehdä näitä videoita. Mä istun kiven päällä tässä.